Tervetuloa taide- ja mediapajalle. Mitä me täällä tehdään? Opettelemme teatteri-ilmaisua ja harjoittelemme teatteriesityksiä. Käytämme laajasti erilaisia tekniikoita kuvataiteissa. Opettelemme myös valokuvausta, valokuvaustekniikoita, kuvan käsittelyä. Teemme myös elokuvia, niiden editointia ja animointia. Myös luontotaide kuuluu taide- ja mediapajatoimintoihin. Mitä hyötyä nuorelle on taide- ja mediapajasta? Nuori, joka hakee alalle, saa työkokemusta kulttuurialasta monipuolisesti. Pajalla tutustutaan alan toimijoihin. Pajalta saa sisältöä elämäänsä ja arkeensa mukavan yhdessä tekemisen yhteisen projektien ja kurssien muodossa. Lisätietoja pajalle hakeutumiseen nuortennoulu.fi/työpajat.